Mitä? Tämä on se saatana mönkien jätkä. Onko tää se mönkien jätkä? No, tämä on se jätkä, jolta me tilattiin ne mönkiä. Petja vaan tekevä pitkää päivää. Tuseeraaminen tai tusaaminen jatkuu. Mitäs? Petjan ja Polariksen yhteisöllä vaan, Täällä on täys rähinä. se vaan jatkaa onnistunutta laukkaansa. Venttiilikopan tiivisteen. Kokö? Yhtäkkiä vaikuttaa tosi helpolta hommalta. Oh. Polarikselle sinne vinkit, että voisiko sitä tuoda sitä moottoria vaikka 20 senttiä taaksepäin seuraavassa kehitysversiossa. Me nostettiin vesietti tuonne vesille. Sitten mä aloitin tällaista syyshuoltoprojektia, että mä revin sieltä nyt 6 rungon helvettiin ja keskiperä otetaan pöydälle ja laakeroidaan, koska se ei ole vielä koskaan mennyt rikki, harhaluuloista huolimatta. Se on ensimmäinen laatuaan mulla. Tää on. Mä oon ottanut Anssin pesuohjalla tän tälle syksyä säilytykseen, että tällainen kannattaa säilöä. Ei vaiskaa. Niin vitu kylmä pihalla, ettei huita viedä sitä tiskattavaksi. Sitten se on piha niin ristus jääs, kun sen kasteloituu. Mutta joo, ajatus olisi, että jos ajeltaisiin vähän lumenpöllytysajoja tänä vuonna, niin jos ajettaisikin nelivetona, se olisi vaihtelu virkistäisi siinä asiassa. Samalla voisi vähän pisteosia viedä maalarille taas vaihteeksi tässä talvella. En tiedä kumpiko nopeammin on vaihtanut tonne takaperään vai onko Peti saanut noin venttiilikopan tiivisteen. Sitten meillä on täällä Janin tonninen pätkä XMR Outlander. Saatiin se sille mallille, mitä se meiltä lähtiessä nyt on jääkin. Jani saa sitten itse tuota nappuloida loppuun sen. Se on härski. Jan Eerikille ilmainen mainos. Tähän ei kannata tottua sitten ollenkaan Nää maksaa tästä eteenpäin. Ei siinä mitään. Päivitellään sitä mukaan, kun tässä tapahtuu jotakin, niin pysykää kuulolla. Tästäkö sulle maksetaan, saata? Väyrysestä vittu. Tästä se mulle maksaa. Mä luulen, että se oli pelkästään ystävyydestä. Lopariksen venttiilikopan kansi on entisöity. Käyttö entisöity. Mä oon tossa aloittanut vähän purkamaan. 6x6 siinä tukivarret on takaa irti, takaperä on irti, vetarit, kardan. Tiger Tailin otin pois. 3 kuutiota Jördeniä sieltä. Sitten vetarin päät veri jo poikki tosiaan. Joo, verin vetarin päät rälläkällä poikki, ettei vaan tarvitse ajaa samalla vetarilla 2 kautta. Ei vaan vaan. Vetari päistä otin mutterit pois. Ja näin lähtee navat. Ja seuraavaksi nypätään sieltä tuo keskimmäinen perä helvetsoniin. Tai itse asiassa otetaan nuo kynkät ensin tuolta iskarit ja pakoputki ja jännitteen sääriin. Ja sitten se kaikista suoraan sanottuna vittumaisin, eli tuo pohjapanssarikin pitää jollakin ottaa pois. Onneksi mulla on ollut tää ongelma ennenkin, niin mä oon tehnyt tällaisen jatkokohdan tuohon, niin tuo tunkki ei haittaa tuolla mitään. Lähinnä tästä se pitää saada pois, kun täällä on kutoset tuolla keskellä tommoset
keskipärän etu- ja takapuolella on tommonen vahvikepala, mikä pitää altapäin ruuvata pois. Niin. Sen takia. Tosiaan runko lähtee pulverimaaliin. Oletetaan, että se tulee keltaiseksi. Ja nuo kaikki kutosen vahvikepalat lähtee pulveriin kanssa. Otetaan tuo runko pois ja pyöritetään se lattialla ylösalaisin ja hitsaillaan täältä nämä alapuolet. Näitä ei ole hitsattu ollenkaan, kun ei nyt oo käytännön merkitystä sillä ei oo, mutta muuten on se nyt mukavampi, kun nekin on siellä tinattu. Ja sitten tuota. Siistitään nuo saumat. Tuolla näkyy esimerkiksi tommonen satana poron oksennusta, kun se Vallius sanoi siinä sopparin irti, kun sitä kesken kaiken siinä vähän tehtiin, niin mulle tuli sen kanssa sitten meidän tiet niin sanotusti erkanivat sitten sen jälkeen. Iskarit pitäisi viedä huoltoon, etuvanteet lähtee maaliin, ne pitää käydä pyörittää renkaat pois. Nämä ajattelin kans käydä heittää samaan pulverikoppaan nämä touhut ja systeemit. En mä oikein tiedä, onko siinä enää mitään muuta, mitä vois viedä pulveriin. Mitä Petja sanoo? Eipä siinä taida kauheasti. Ei. Tuolla meillä on noita kaikkia varaosia, mutta niitä nyt ei ruveta maalailemaan etupeltoon. Sulla on tosiaan täällä Polariksen venttiilikopan tiivisteen vaihto tuota. Pikkunätti homma. Pikkunätti homma, joo. Mutta Tapanille terveisiä, kyllä meillä silti kivaa täällä on, ettei me naureskellaan vaan hymyillä. Tadam! Sieltä brand new tilike. Voin laittaa klipin tähän, kun meillä on sellainen pieni operationi tuon vesijätin nostamisen kanssa tuonne. Meillä ei ollut oikein hommaan soveltuvaa koko luokkaa olevaa laitteistoa, näin kauniisti sanottuna. Joo. Paskaako tässä jauhaa sen kummempaa? Palaan astiaan, kun Petja pääsee tästä. Nosto-operaatio sama vika kuin kotonakin, että on liian iso vehkeä. Joo, siinä on se justiin, kun aina homma kun homma, niin ne moittii, että eikö sulla yhtään pienempiä vehkeitä tähänkään hommaan löydy. Ei se kummaa, se on ihan persestä, jos on poikki se tiivistä. Ei tää nimittäin oo poikki samaa tämä mä rupesin tiivistä. kattoon, että kun mun mielestä sekään. Sieltä puuttuu niinku. Niin on se pala tuolla, mutta Mun pitää nyt mennä paskalle, pitää opettaa. kato tätä tiivistettä. On vähän rapsakas kunnossa. Kiitos. Tuleeko hyvä? Ei tästä hyvä tuu, tästä tuo Polaris. Periaatteessa hyvä. Raukka parka on taas. Raukka parka on taas joutunut antautumaan ankaran voiman alla. Ei tästä pojat jumalauta tule yhtään mitään.